Hopsasta ja hudajalta vansikalta elämä maistaa. Hopsasta, tullaan Kopsasta. Sinne suoraan vietämä pikinen maapitie. Jaha, Kopsan kuningaskunnasta, kuten Patti, joka aina vähän niin kuin Ivalle sanovat Kopsan mopopojat. Raahen keskustasta. Niin, Kopsa on tänään Raahen keskusta. Henkinen ja fyysinen keskus. Nyt kun on tuo kunnan raja poistettu tuosta Raahen väliltä ja nyt hiljattain vihalimiljenkin rupeaa itsestäkin tuntua, että kyllä me taitaa olla aika siinä keskivaiheilla. Mutta ei kannata naapurikuntien mitenkään häkeltyä sitten, ei olla mitenkään aluevaatimuksella, vaan me ollaan aika omavaraisia. Meillä on tuulivoimaa, kultakaivoksia ja muuta. Ja ydinvoimallakin voitaisiin ottaa siihen pattien mutkaan johonkin, jos ei Pyhäjokiselle kelepaa. Varsinkin sen ylipääpuolin päähän alajuoksulle. Siellä olisi sellainen suvantopaikka ihan, kun sitä vettä tarvitsee kuulemma siihen ydinvoimaankin. Joo, ja oma levy. Niin, joo. Mutta eilen tehtiin minusta komppikitarista, oli entinen rumpali, että jos jotakin vaikuttaa, että ei oikein simahan niin ymmärtää. Ihan aluksi esitellään tätä orkesteria. Meillä on tämä Haitarissa on tämä meidän nuorisojaoston nousevan voiman nuorempi Nyströmi, mutta sitten kannattaa olla nyt tarkkana, että lehteen kirjoittaa oikeita, te oikaisuja sitten kirjoittatte. Ei ainakaan meidän piikkimme. Sitten siinä on juntti, siinä on laulu ja henkselit. Ja sitten tuoreen jäsenhän meillä on tietenkin tämä komppikitaristi, kun se eilen tuli komppikitaristi, entinen rumpalina se meidän rumpali. Niin meille ei tule. Se taitaa painottaa ihan omia latuja se. Silloin riita sitten. Näin onkin, meillä rumpali, mutta se ei meitä hajaasta. Sitten niin tuoreen jäsenhän on tietenkin tämä meidän kontrabasso. Sen kuljettana puheenjohtaja tietenkin luonnollisesti. Joo. Sitten seuraavaksi jatketaan ihan laulun muodossa tätä meidän esittelyä. Tulee se vähän sama, että mitä sillä Kopsassa oikein touhutaan, vaikka esimerkiksi jos me jäädä keikalla lauantai-päivänä Raahessa, mitä sille sitten tehtäisiin Kopsassa? No, silloin saattaa tuntua, että mopedi saa maan alla rullaamaan. Onpa hieno aamupäivän, jolloin voisi tehdä melkein mitä vaan. Melkein mitä vaan. Ja mitä aloittaisinkin, tulisin sen loppuun saattamaan. Ja pistäydyn vain ulos, kun vaimo alkaa listaa töistä laatimaan. Kun hän mopon pärähdyksen kuulee, ehtii hyvästejä huitomaan. Mikäs tässä ajellessa tunteenhan tän voisi jakaakin? Poikeankin naapurissa, eikö sohvalla hän makaakin? Hei, kokoilepas itseäsi, maantie vaatii ajelemaan. Hän sanoo, mikä etten lähtisi, en lehdellä jää soittelemaan. Sitten ajetaan. Sitten ajetaan. Ja tuntuu, että se on tää mopedi, joka saa maan alla rullaamaan. Mukaan liittyy mopomies, joka kaivaa ojat vaikka unissaan. Ja se toinen, joka kovasti on kurittanut majuriaan. Iso mies, jonka nurkista voi löytää milloin mitäkin.
Jokaisen poika, joka lentää isän säkkin paremmin. Kiviaidan pyörittäjä liittyy mukaan ja Juntti Einarin. Iso lintu kaupungista ja sen muutama kaveri. Koko nouseva voima liittyy vielä letkan jatkoksi. Läpi sinisen usvan, ei kun menoksi. Sitten ajetaan. Sitten ajetaan. Tuntuu, että se on tää mopedi, joka saa maan alla rullaamaan. Ei vuoksi vauhdin eikä määränpää, ei se ole niin tärkeää. Mutta se ajaminen itsessään kiihdyttää. Sitten ajetaan. Sitten ajetaan. Tuntuu, että se on tää mopedi, joka saa maan alla rullaamaan. Tuntuu, että se on tää mopedi, joka saa maan alla rullaamaan. Yeah! Viimeinen sointi osui pirun kohdalle. Kyllä mahtavaa. Kyllä siitä se lähti. Hyvä yleisö, se täytyy kyllä sanoa, niin kuin Pete ilmoitti, että Blue Hill oli todellakin lämpäri. Annetaan extra aplodi Kopsan mopopojat. Oikein mukavaa, että on näin paljon porukkaa täällä. Se aina yksi jännitysmomentti on pois, kun on porukkaa. Nyt tarkoitan, että täällä lavalla on sitä porukkaa, kun sitä ei koskaan tiedä, kun mopopojat tulee keikalle, että montako täällä, että joutuuko täällä yksinään. Yleensä aina joku on tullut 1-20 on niin se haitari, mutta ne tietenkin on mukava, että on yleisöäkin ja näin mukavasti runsaasti. No, kyllä sillä Kopsassa tehdään muutenkaan ajetaan mopedilla. Ihan samanlaisia parisuuden ongelmia saattaa olla sielläkin. Ja siis saattaa kehittyä tämmöisiä raamoja. Niin kuin meillä oli ennen semmoinen sääntö tehtiin nuorena miehenä 30 vuotta sitten, että silloin kun mopedin sarvista saa kiinni, niin siinä ei emännällä ole sanomista. Saa lähteä painaa menemään heti, eikä se, vaikka se huittoo kuin, niin ei auta. Mutta se on nyt vähän muuttunut 30 vuoden aikana. Nykyään me ei haluttaisi enää lähteä kovin kauas. Että sitten kun Oulansissa on 3 päivää runkattiin olla, miten liekin aika mennyt, niin silloin 30 vuotta sitten niin nopeasti. Niin nykyään kun aamulla lähtee, niin illalla ollaan kotona. Sitä käy. Kyllä. Parisuuden ongelmia. Niin kuulemma tulla puheenjohtaja, että voi tanssia, jopa saakin. Niin, mutta ilmeisesti tarkoitti yleisöä, ei meitä. Mutta noin. Seuraava kappale nimetään Karstapiki Tango. Olet karstapikkinä sydämessäni, roskasuuttimen reiässä. Nyt elämäni kiilon siitä veto pois. Olet karstapikkinä sydämessäni,
hiekka Kettingissä. En tiennyt, että sinusta tuollainen tulla peto voi. Onnen rantaan teimme moporetken. Niin karu ja myrskyisä se lie. Kai siksi onni kestikin vain hetken. Sen jälkeen oli kivisemme. Olet karsta piikkinä sydämessä. Roskas suuttimen reijässä. Nyt elämä nyki on siitä veto pois. Olet karsta piikkinä sydämessä. Hiekka Kettingissä. En tiennyt, että sinusta tuollainen tulla peto voi. Kun läksit sen ehkä kestäisinkin. Niin kauaksi poltin sydämessä. Hiekka Kettingissä. En tiennyt, että sinusta tuollainen tulla peto voi. Tuolla tuli mieleen, kiitoksia. Tuolla tässä ilmoittelussa oli mainittu maailmankulut Kopson mopopojat. Kyllähän se höitti, totta kai on vähän liettoinen, mutta niinhän mainoksissa aina. Tuskin meitä tuntee edes puoli Eurooppaa. Tuolla oli pari vuotta sitten oli Roomassa, niin siellä sai kulkea ihan rauhassa. Ei kukaan ollut kiinni nahkatakin tampissa, mutta ne oikein pysyä skootteri-ihmisiä siellä. Mutta velipoika tuli keväällä tuli Budapestista, niin myöhästyi keikalta. Kyllä oli vaikea, kun piti nimmaria antaa siellä vähän väliä ja jokilaivolla siellä piti antaa ääninäytteitä. Niin oli se kieltämättä, mutta nautittava reissu. Alkoholi ja Kopson mopopojat liitetään sen verran yhteen aina, että meillähän on aivan ehdottomana pyrkimyksenä on tämä korkeampi tavoite ja pyrkimys ehdottomaan raittiuteen. Me oli 20 vuotta jo pyritty siihen eikä vieläkään päästy. Ei ole ihan päästy, mutta meillä tavoite on. Joo, me pantiin ribaa heti sen verran korkealle, ettei aivan heti. Monesti tulee yhden asian liikkeet kaatuu siihen, että kun se tavoite on saavutettu, niin mitä sitten tehdä? Mutta Seppo on lähellä. Se on lähellä. Kyllä ollaan oltu niin hengessä. Joo, me on nyt kehitetty tässä ihan täyteen niin semmoinen 5/2 dieettityyppinen ratkaisu, että niin 2 päivänä ei tarvitse olla selvinpäin ja 3 päivänä se on jo niin paljon kuin haluaa, mutta niitä ei tarvitse olla se peräkkäin niiden päivien. Ei tarvitse, että voi ottaa. Ja voi silloin niin, että siinä on semmoinen mahdollisuus. Sitä maksakerkiä selvitään. Joo, ja mutta se alkoholi ei ole tosiaan ollut ongelma, pikemminkin siinä puute. Niin monta kertaa jouduttu lähteä, kun lähdetään maalikylille, niin joutuu keksimään emännekin on vaikka mitään tekosyitä, että miksi sinä pitää korjaa sarjaa, sun pitää taas lähteä sitä hakemaan. Ja niin paljonkin ilo uutinen sitten, kun siinä Vihanin kirkonkylällä aukastiin rautakauppaan semmonen ikään kuin tilauspalvelu. Ja Kopson mopopojat heti hyödynsi sitä. Kappale on, tämä tarina on tosi. Tosi sitten on tehty vähän yksityiskohtia pois. Ja se kauppa on Hilakiven kauppa. No, ja toisin kuin voisi luulla, Hilakivi ei sponsoroi meitä. Ei sponsoroi. Mutta aina on kahvit saa. Popetilla rautakauppa ja se lähtee näin. Ennen asioita 5 piti olla vähintään. Ennen kuin pääsin kaupunkiin asti. Nyt parempi on siis, kun kirkon kylälle sentään. Ja rautakauppaan voidaan tilata selasti. Ja minä menin naapuriin, siellä vielä tuumailtiin, että noinkohan tuo jäisi tavaksi. Tilaus tarkkaan harkittiin ja perinteisiin päädyttiin, se lauantaille tuli noudettavaksi. Mennään noutamaan.
mennään mopedilla rautakauppaan. Paljon voi sattua, mihin ei voi varautua, kun mennään mopedilla rautakauppaan. Siellä on tarjouksessa huopakattonauloja. Oli vaimoille selitys parhain. Eväät salakossa, tuisku tuulen suojana. Liikkeelle polokasti aamulla varhain. Pitkin pikitietä, jo pian ollaan perillä. Käsinaapurin jo repi oven kaavaan. Kaivoin essiin eväitä, ei vielä 7. Rautakauppa meille oviansa avaa. Mennään, mennään, mennään noutamaan. Mennään mopedilla rautakauppaan. Paljon voi sattua, niin ei voi varautua, kun mennään mopedilla rautakauppaan. Viimein ovet avattiin ja tila ulos kuitattiin, niin ja kilo huopakattonauloja. Silloin suuta kuivasin, niin yhdessä päätettiin, että kotiin mennäänkin mehtäpolkuja. Ajomatkat lyheni ja tauot piteni, landringiksi nousi kielelle vesi. Polut kapeni ja se iltakin pimeni, ja siellä jossain se tuulisuoja sitten halkesi. Mennään, mennään, mennään saunomaan. Mennään mopedilla mihin vaan. Mehän ollaan miehiä, ei mitään pännä piiriläisiä, ja mopedilla mennään mihin vaan. Etteisestä heräilin, siis kotiin selvisin. Tuskan hiki vaan on pintaan jo noussut. Altani nauloja keräilin ja siinä huomasin, että jalassakin on aivan väärät housut. Mennäänkö enää uudestaan mopedilla sinne rautakauppaan? Kun vaimo alkaa puhumaan, niin ehkä ajoluvan saan taas mennään mopedilla rautakauppaan. Sitten mennään enää uudestaan mopedilla sinne rautakauppaan. Kun vaimo alkaa puhumaan, niin ehkä ajoluvan saa taas mennään mopedilla rautakauppaan. Ja sitten mennään noutamaan. Mennään mopedilla rautakauppaan. Paljon voi sattua, mihin ei voi varautua, kun mennään mopedilla rautakauppaan. Kiitoksia. Loppuhan se viime. Tämä niitä ensimmäisiä. Olen yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Kaipuusta laulan, enkä lähdöstä nopsasta. Silloin mopoka keuli liikaa, enkä hoksannut stopsasta. Olen yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Siellä joki vuolana virtaa, missä lapsena mulin ja uin. Eikä naapurista koskaan lähdetty kuimuistojeni salkusta parhaat palat Kopsasta.
yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Nyt kuulen, että tuulen voimin siellä myllyt jauhaisivat. Melkein valeeksi siitäkin luulen, että vielä kultaakin jauhaisivat. Mutta kateus ei minulle sovi, saa siitä vaikka turpaa Loksasta. Olen yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Jos joskus vielä ja niin päin pois sinne Kopsaan palata vois, niin Hongiston sillalla kaiteittelyssä kaikki laulais, tanssis ja jois. Ja jos savussaunan lauteilla sais vihtalla Ropsasta, ole yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Yksinäinen mopopoika kaukana. Yksinäinen mopopoika kaukana Kopsasta. Kyllä on te nuotte, kun isolla on soittanut ja on joku äänivaihtoehto. No niin. Ei varmasti mihinkään ole. Kopsan mopojathan teki levyyn tuossa kevättalvella ja Kyynelen kautta. Ne on heti verein. Ne on tuntee Kopsalaista kyllä raastakin löytyy. Levy tehtiin, mutta ei me sitä tarvitse semmoinen markkinoimaan. Paikallista musiikkiliikkeestä sieltä vielä voi saada. Ja tietenkin hyvästi voidaan yrittää metin kisää, niin voidaan muutama olla vielä jäljellä. Mutta siinä jäi tärkeä varoitus painamatta siihen levyn kanteen. Nimittäin, että saattaa sieltä korvamatoja. Jätetään nyt se teille se korvamato sitten soimaan näin lopuksi ja lopetetaan nämä meidän yhteinen hetki, ettei kaikki valitetaan tähän tuuleen. Tämmöisen kappaleeseen, joka nimi on Hopsassa kohtallaan Kopsassa. Ja sen myötä me toivotamme teille oikein hauskaa Pekkapäivien jatkoja. Ja kiitämme. Niin. Siellä melkein aina aurinko paistaa ja hunajalta mansikalta elämä maistaa. Opsasaan, kohta ollaan Kopsasaan. Sinne suoraan vie tämä pikinen Malmitie. Ollaan tulossa Pattijoki Laaksoon. Ei sitä kaikki heti näe, sen minä huomannut on. No ei se joki on niin kauhia leviä, vaikka pittuta on, vaikka rullalle kerjä, niin monesti se menee mutkalle ja kieroon. Vaan eipä tarvitse tuluvilla pelotella, voi huoletta rannalle rakennella, semmosen tontin heti voi panna ostoon. Niin että Hopsasaan, kohta ollaan Kopsasaan. Siellä melkein aina aurinko paistaa ja hunajalta mansikalta elämä maistaa. Hopsasaan, kohta ollaan Kopsasaan. Sinne suoraan vie tämä piminen Malmitie. Siellä haisee maalta ja joskus mopetin bensa. Kaikki ainakin naamalta. Talon nimi sinä et heti opinnoita, kun on puolessa Mattilta Mattiloita, kun toinen puoli onkin sitten jotakin muita.
Vastaan tulijalle käsi on pystyssä lapana, sehän se on kopsalaisilla tapana. Jos pysähtyä maltat ei olla tuppisuitaan. Niin että hopsa saa, kota ollaan kopsasa. Siellä melkein aina aurinko paistaa ja unajalta mansikalta elämä maistaa. Hopsasa, kota ollaan kopsasa. Sinne suoraan vietämä pitinen Malmitie. Ennen seuralla tanssittiin valssit, jenkat ja humpat. Missä mattoja väännetään ja kiinteyttävät jumpat. No onhan sitä isännillekin ilua, kun vieressä on tiukempaa kilua. Ja löytyy sitä muutakin harrastusta. Voi kylyhää hiihtää kesällä tallua ja talvella pelata kaukalopalloa tai olla vaan ihan ilman painostusta. Niin että hopsasaan, kota ollaan kopsasaan. Siellä melkein aina aurinko paistaa ja hunajalta mansikalta elämä maistaa. Hopsasaan, kota ollaan kopsasaan. Sinne suoraan vietämä pikinen Malmitie. Niin että hopsasaan, kota ollaan kopsasaan. Siellä melkein aina aurinko paistaa ja hunajalta mansikalta elämä maistaa. Hopsasaan, kota ollaan kopsasaan. Sinne suoraan vietämä pikinen Malmitie. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Ei saa mennä vielä pois. Antti Mattila, nyt ihan kertauksen vuoksi mulle varsinkin, mutta varmaan yleisöllekin, että ei nyt tarvita koordinaatteja, mutta pieni lyhyt selostus, missä tämmöinen kopsa on. Kopsahan kaikki tiet vie kopsaan, ne vie Roomaan, ne vie kopsaan. Tästäkö lähdetään lähdetäänkö tästä tuonne Vihantiin päin, tullaanko Vihanista Raaheen päin, lähdetäänkö Revo Relleidistä Mattiperältä Revo Rellettiin päin, niin aina tulee kopsa. Tuo oli tosi tarkka. Mitäs, kenenkään käsiala on nämä varsin hauskat siis kupletteja kirjoittamia? No niitä on tullut tuossa tärkeä. Se taitaa olla haastateltava. Porukalla ja yksinään. Porukalla on lähinnä niin kuin materiaalia, mistä kirjoittaa. No mutta onhan sulla tässä kato, kun ei tarvitse katsella sivulle, niin ymmärtää. Hei kyllä nyt on tilanne niin jätkät, että turpaan tulee, jos ette vedä vielä yhtä biisiä. Tämmönen pieni uhkaus, käykö näin? Jotain. Otetaanko enemmän ihan reilusti Laittakaa joku kuntoon, niin mä yhden kerran lyön jokasta avokämmenellä. Oikeastaan se oli jopa semmonen kappale, mikä... Nämä oli meidän omia tuotoksia, nämä kappaleet, mutta me on soitettu cover-biisillä niin kuin kaikki muutkin orkesterit, paitsi että mehän ei ole orkesteri, meillä on kerho ja sinne vaan sisältyy niin tämä meidän mopopoikakuoro, mikä eroaa tietenkin kaikista muista poikakuoroista hyvin erilaisen äänialansa vuoksi, mutta äänissä lauletaan mekin niin monta kuin jäsentä, niin monta äänikin löytyy. Ja mutta aloitettiin kuitenkin niin, että musiikkitoimintaa, niin puheenjohtaja oli löytänyt tämmöisen vanhan Susi Artturin kappaleen Yksinäinen mopomies. Joo. Ja niin vedetään se tähän loppuun sillä niin päästään tämmöiseen vähän haikeampaan tunnelmaan, ettei aivan riehaannuta. Ne on muista kerennyt harjoitella noita otteita, mutta minä improvisin. Älä sano, se oli vitsi. No niin, ei muuta kuin menossa. Äkkiä ihmiset paljon. Minäkään muista kaikkia. Hyvästi patiskeli jo epäileminen. Saunan jälkeen pihalla miesten selät houruaa. Illan hiileydessä he hiljaa puhuvat. Kuuletko metsän hiljaisen huminan takaa tuon? Kaukaisen moottorin äänen, se jatkuu taas läpi yön.
Siellä ajaa taas tuo mies kummallinen, väittää olevansa onnellinen. Hänet kaikki ties, yksinäinen mopomies matkallaan. Häntä ihmiset niin monet siitä kadehtii, että hän on teipellisempi. Kuuletko moottorin äänen, se voimistuu loittonetaan. Ja lyhdyn himmeä kiila, tien hiekkaa hyväillä saa. Siellä ajaa taas tuo mies kummallinen, väittää olevansa onnellinen. Hänet kaikki ties, yksinäinen mopomies matkallaan. Siellä ajaa taas tuo mies kummallinen, väittää olevansa onnellinen. Hei, mennään saunaan taas, tullaan vilvoittelemaan uudestaan. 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 Kiitoksia. Tuossa kun pojat lauloi siitä, että he haki rautakaupasta viinaa tai kaljaa, mitä hakivatkin, niin mun yksi kaveri asuu sillä lailla, että asuu joen toisella puolella ja toisella puolella menee maantie. Ja yksi juhannus olivat ottaneet siinä kaverinsa kanssa sitten illalla karmeen kännit ja aamulla oli hirmuinen kohmelo ja tyhjä olukkori, mutta oli onni, että kohta tuli myymäläauto. Ja rupesi pöly nousemaan maantieltä, niin toinen kaveri hyppäsi veneeseen ja souti joen yli sen vaihtokorin kanssa. Ja toinen meni sisälle odottaa, että kohta saadaan loivennusta. Hetken päästä kaveri tuli takaisin ja heitti se kori keskelle lattiaa ja sanoi, että perkele kirjastoauto. No niin, ja nyt pannaan soimaan sitten Kopsan mopopoikien Seinäjälevy loppupäiväksi. Tässä on tätä Raahen seudun kuorma-autoilijoiden ry näyttelytapahtumaa vielä runsas tunti tuonne kello 15 saakka jäljellä. Älkää lähtekö pois, jääkää tutustumaan hienoon näyttelyyn kaikella tavalla ja ottakaa kaffetta tuosta ja niin edelleen. Kiitoksia joka tapauksessa. Mä oon ainakin aivan täysin häkeltynyt lähinnä siitä, että Kopsan mopopojat näin karmeasti vetää yleisöä. Tää on jotain aivan semmoista, että tästä olisi jo Michael Jackson vainaakin kateellinen. Kiitoksia. Otan vielä loppuun soimaan tuon Porisääntö Konkuttaus-yhtiön kappaleen Romuperä Blues. Levyn siellä pannaan tämmönen romuperä, kuitenkin on yli Kopsaa sekin, niin pannaan Romuperä Blues vielä soimaan. Siellähän oli Raahen katu 2 teki kamerasella kuvia vaikka viimein. Siellähän on sitä saarilla. Vastahan oli pankinjohtajana. Viisahan Päiväjärvi on maatuvuotoa, se Hannu Päiväjärvi Viisan serkupoika. Käytiin tällä viikolla kyllä täältä Alavirteltä kotoisin. Serkkuvat siellä Alavirteltä käytiin kylässä ja sillekin on äitinsä, niin kuin mun täti se äiti.